Hyvää iltapäivää tai keskipäivää minunkin puolestani. Mä oon ihan järkyttävän iloinen, että mä laskeskelin tuossa penkissä äsken, että mä oon ollut sovittelun kanssa tekemisissä varmaan 27 vuotta. Ja mä en ole ollut ikinä tällaisen yleisön edessä, suomalaisen yleisön edessä. Ja on todella hienoa. Hui, mä inhoon mikrofoneja. Mutta on tosi hienoa ja on tosi hienoa järjestäjille, että meidät on kutsuttu tänne. Mä oon ihan suoraan sanoen liikuttunut siitä, että tämä ohjelma on järjestetty niin hyvin, että mä pääsin puhumaan Henrikin jälkeen, jonka kanssa me olemme myös tehneet niin kuin pitkään yhteistyötä. Että tämä, mitä mä nyt tuun avaamaan tässä, niin oikeastaan vaan jatkaa. Okei, mä yritän puhua siihen. Tämä kuulostaa pahalta, mutta mä yritän puhua tähän nyt. Mutta mulla on semmoinen taipumus, että mä muutenkin liikehdin, enkä tykkää olla paikalla näin, niin mä pidän kiinni. Huitokaa sitten, jos mä aion ottaa nokkani irti tästä luurista, tai mikä tämä härpäke nyt onkaan. Mutta mä oikeastaan koen, että mä jatkan Henrikin jälkeen, ja halusin kertoa ensinnäkin, että mä tuun sieltä oikeusministeriön kriminaalipoliittiselta osastolta, ja sieltä nimenomaan rikoksentorjuntaneuvostosta. Ja mun näkökulma tänään tähän on nimenomaan rikoksentorjunnan näkökulma ja rikoksentorjuntaohjelmasta käsin puhun koko aika. Ja näen, että mä en tiedä kuinka moni sovittelija ajattelee, että minä tekisin rikoksentorjuntatyötä, kun minä teen sovittelua. Mutta se on hienoa, että sieltä tuli muutama semmoinen arka käsi nousi sieltä, mutta varmaan tämän esityksen jälkeen, kun mä avaan sitä, että mitä me halutaan ymmärtää rikoksen torjunnalla, niin me kaikki nostetaan kädet ylös tälleen, että me tehdään yhdessä ihan hirvittävän tärkeää työtä niiden ihmisten kanssa, jotka on elämässään tehnyt jonkun töppäyksen, joka on johtunut siihen, että ne on joutunut niin kuin tänne rikosoikeusjärjestelmän rattaisiin. Ja mä halusin avata kertomaan tällä, että mitä tää, mistä Suomi voisi olla hirveän tyytyväinen. Mutta nyt tässä on sellainen ongelma, että mä en näe niitä mun omia niitä muistiinpanoja, mitä mä olin kirjoittanut tänne, mutta mä yritän muistella, mitä mä olen kirjoittanut tonne. Mutta siis mehän Suomessa voidaan olla, että onkin nyt tämmöinen extempore näköjään, koska mä en näe niitä, mutta mä uskon, että tämä sujuu silti. Eli me voidaan Suomessa olla tyytyväisiä tosissaan siihen, että Pohjoismaissa ja muuallakin maailmassa me voidaan olla niin kuin ylpeitä, että meidän kriminaalipolitiikka on sellaista, että meillä on ihan hirvittävän vähän nuoria vankilassa ja me ollaan niin kuin pystytty ymmärtämään se, että parasta kriminaalipolitiikkaa on hyvä sosiaalipolitiikka. Ja se tarkoittaa sitä, siihen kuuluu, että meillä toimii niin kuin nämä sekä koulutuspolitiikka, kotouttamispolitiikka, työllisyys, alkoholipolitiikka on ihan järkyttävän tärkeä rikollisuuden estämisen kannalla ja rikoksen taustalla oleva tekijä alkoholin ja muun päihteiden käyttö. Ja mä näen, että tähän hyvään sosiaalipolitiikkaan liittyy tämä sovittelu myös. Ja koska mä en ole mikään PowerPoint-friikki, mä oon kuitenkin onnistunut tekemään tänne tällaisen pyöreän sovitteluympyrän, joka kulkee niin kuin läpi tämän mun esityksen sen takia, että mä haluan just käsitellä sitä, että miten niin kuin tämä sovittelu liittyy tähän rikoksen torjuntaan ja rikoksen ehkäisemiseen. Ja silloin kun me halutaan ehkäistä niin kuin sitä, että joku päätyy rikoksen tekijöille, meidän täytyisi korostaa koko aika meidän sekä paikallisille politiikoille että valtakunnan tason politiikoille yhdessä muun muassa sovittelun ihmisten kanssa, että nämä on sellaisia tekijöitä, että meidän täytyy ehkäistä tätä syrjäytymistä ja muun muassa koulupudokkuutta ja sitä kautta me voidaan vähentää sitä riskiä, että ihmiset päätyy tekemään rikoksia ja nuoret nimenomaan. Ja se, mitä sovittelu tässä tarkoittaa ja mihin meidän suomalainen kriminaalipolitiikka nojaa, on se, että puututaan varhain ja tehdään rikoksen ehkäisyä. Ja sitten mä haluan avata tätä, kun täällä oli niitä vähän arasti nousevia käsiä,
että mitä tämä rikoksen torjunta on. Kun meillähän poliisi tekee rikostorjuntaa. Ja poliisin tekemä työ on niinku sitä, mitä poliisi tekee omasta viranomaisnäkökulmasta, ja me halutaan pitää se kuitenkin niinku poliisi tekee oman poliisin työnsä, mikä tarkoittaa, että poliisi ennaltaehkäisee rikoksia ja selvittää niitä ja puuttuu niihin omin keinoin, mutta sitten tässä on sitä, mitä tehdään niin kuin rikoksentorjuntaneuvostossa. Meillä on hieman tämmöinen niin kuin laajempi näkökulma, johon sisältyy sitten näin, että ehkäistään ja vähennetään näitä rikoksia ja rikoksista aiheutuvia haittoja ja rikoksesta uhriksi joutumisen riskiä. Ja sitten taas toisaalta, mitä juuri nimenomaan sovittelussakin tehdään, että ihmiset ei päätyisi tekemään rikoksia, tai ainakin jos ovat sitten päätyneetkin tekemään jonkun pienen, niin eivät tekisi sitä toista kertaa. Ja nämä on niitä tekijään kohdistuvia toimenpiteitä, mitä te sovittelijoina koko aika teette, siinä kuten näiden osapuolten kohtaamisia mahdollistatte. Ja sitten tähän rikoksen torjuntaan kuuluu kiinteästi myös sitten tämä, että vähennetään rikoksen pelkoa ja lisätään turvallisuutta ja turvallisuuden tunnetta. Ja tämä on myös yksi sellainen ulottuvuus, mitä mä näen, että tässä sovittelussa voidaan edistää. Että kun nämä osapuolet pystyy tapaamaan toisensa siinä, ja ne kuitenkin usein asuvat samoilla asuinalueilla, ei välttämättä tietenkään kaikki, mutta samassa kaupungissa tai samassa kylässä, niiden pitää voida asua ja jatkaa niiden elämää siellä, niin mä näen, että sovittelu on yksi hyvä elementti, ja sen takia mä näen, että tämä meidän kansallinen rikoksen torjuntaohjelma kulkee ihan aivan käsi kädessä niin kuin tämän sovittelun kehittämisohjelman kanssa, ja ne kulkee vielä samat vuodetkin, ja mä just tuossa supatin Marille, että vitsi, meillä on vieläkin paljon tehtävää tämänkin seminaarin jälkeen. Mutta sitten katsotaan vähän sen sitä, että niin kuin mä haluan kertoa, että miten tätä rikoksen torjuntaa ja rikosten ehkäisyä voidaan tehdä muutenkin kuin pelkästään sovittelun kautta. Ja nyt toi ympyrä pompsahti tuohon jo noin, mutta ei voi mitään. Eli sitä voidaan tehdä niin kuin monilla tasoilla, kun Henrikillä oli se oma kolmikulmionsa siellä, niin mullakin tulee kohta tähän semmoinen kolmikulmio, ja tämä on menee tosiaan tällä tavalla, että sitä rikoksia voidaan ehkäistä niin kuin takaamalla hyvät peruspalvelut kaikille kansalaisille riippumatta siitä, missä alueella ne Suomessa asuu, ja vähennetään niin kuin koko väestöön kohdistumin toimenpitein tätä riskiä niin kuin tehdä rikoksia ja vähennetään näitä rikoksentekomahdollisuuksia. Ja sitten on tämä sekundääririkoksen torjunta, jolla sitten vaikutetaan tällaisiin riskiryhmiin ja riskialueisiin tällä varhaisella puuttumisella. Ja se on nyt sitten taas justiinsa sitä, mitä te teette. Ja sitten mä unohdin varmaankin tuossa alussa sanoa, että mut saa kyllä sitten keskeyttää, jos tulee mieleen jotain kysyttävää, koska mä aina yritän takoa itsellenikin, että sovittelu on sitä, missä ne osapuolet voi käydä sitä dialogia keskenään, niin mä toivon, että tekin uskallatte käydä mun kanssa dialogia ja keskeyttää, jos teille tulee ajatuksia tai haluatte, että mä selvennän jotakin näistä mun asioista. Mutta yhteiskunnan kannalta ja ihan paikallisella tasollakin niin tämä tertiaaririkoksen torjunta, joka kohdistuu sitten niihin, jotka on jo rankemmalla kädellä tehnyt niitä rikoksia ja päätynyt jo sitten tänne oikeusjärjestelmän rattaisiin ja vankeinhoidon tai yhteiskuntaseuraamusten piiriin, niin se on niin kuin tämä kulmio. Eli tavallaan se työ, mitä te teette koko aika, niin säästää meidän jokaisen veromarkkoja, niin kuin Henrikkin tuossa kertoi. Ja mitä aikaisemmin tätä työtä tehdään, niin sen halvemmaksi se ikään kuin tulee. Ja sen vähemmän se myös niin kuin tavallaan sitten niitä inhimillisiä kärsimyksiä aiheuttaa, koska on niin kuin hirveän tärkeää, että ne ihmiset vois saada siihen omaan ongelmaansa, oli se sitten riita naapureiden kanssa tai joku pahoinpitely tai mikä tahansa rikos, että se ratkaisu siihen pystyttäisiin löytämään mahdollisimman aikaisessa vaiheessa.
Eli se teidän tekemä työ on ihan taloudellisesti kannattavaa ja myös sit näistä inhimillisistä lähtökohdista käsin hirvittävän tärkeitä. Ja mä lupasin kertoa siitä rikoksentorjuntaohjelmasta ja puhuin tuosta suomalaisesta ja pohjoismaisesta kriminaalipolitiikasta ja siitä, kuinka tärkeää on tämä hyvin toimiva ja kattava sosiaalipolitiikka ja sosiaali- ja terveysministeriön alla olevat toimenpiteet. Ja nyt tämä sovittelu on juuri sitä. Henkkakin tuossa mietti vähän sitä, että voisiko se kuulua OM:n alle vai STM:n alle. Mutta mun mielestä sen paikka on oikein hyvinkin täällä STM:n alla, koska se on parasta kriminaalipolitiikkaa, on hyvä sosiaalipolitiikka. Mutta siihen hyvään kriminaalipolitiikkaan liittyy myös hyvin toimiva rikoksen torjuntatyö, jota kukaan ei voi tehdä yksin. Sitä ei voi tehdä sovittelijatkaan yksin siellä, eikä sitä voi tehdä sosiaali- ja terveysministeriö, eikä THL, eikä paikalliset kumppanit paikallisella tasollakaan, vaan se on tämmöistä laaja-alaista yhteistyötä kansallisella ja paikallisella tasolla. Ja sen takia mä oon tosi iloinen, että me voidaan näiden eri ohjelmien puitteissa edistää näitä yhteisiä hyviä tavoitteita. Koska jos me kaikki huudettaisiin vaan omissa pömpeleissämme sitä, kuinka tärkeää on tehdä rikosten ennaltaehkäisyä tai edistää sovittelua, niin me menetettäisiin hirveä potentiaali, koska me sitten ei voitaisi tehdä sitä yhdessä. Ja mä uskon, että tämän yhteistyön myötä, mikä on koko aika tiivistynyt, niin myös tietoisuus tästä sovittelusta leviää ja me edistetään sitä omilla tahoillamme ja siihen mä tuun kohta myöhemmin. Mutta myös tässä sovittelussa, niin sovittelulla on osa, tärkeä osa tällä paikallisella tasolla. Mutta se ei vielä tule niissä yhteistyöryhmissäkään niin kuin riittävästi esille näissä, mitä me ollaan nyt tällä hetkellä näissä meidän niin kuin Suomen maata ympärillä olevilla kiertueilla todettu. Ja sovittelussakin tarvitaan yhteistyötä ihan siinä justa, mistä Henrik juuri totesi, että tarvii niin kuin sovittelijoidenkin olla ja sovittelun ohjaajien tietoisia siitä, että mitä palveluja näille tekijöille ja uhreille on, koska nämä molemmathan pitää huomioida. Ja me tehdään tätä työtä siellä rikoksentorjuntaneuvostossa ja rikoksentorjuntaneuvoston sihteeristössä sitten tämmöisen ohjelman puitteissa tosiaan, jonka nimi on Turvallisesti yhdessä. Ja kun te katsotte tuon ohjelman vision, niin siinähän tämä yhdessä tekeminen on ihan keskeinen elementti. Ja se on sitä yhdessä tekemistä siellä paikallisella tasolla, mutta se on myös yhdessä tekemistä näiden kansallisten ohjelmien puitteissa. Ja nyt mä haluan tuoda esille näitä niin kuin sitä semmoista miettimistä, että miten me niin kuin nähdään, että mitä tässä sovittelussa oikein tehdään. Ja katsotaan, se ei onnistunut. No ne lävähti nyt sitten kaikki tuohon, koska mä halusin, että mä olisin niin kuin pudotellut niitä siellä pikkuhiljaa, mutta näkin mennä PowerPoint-kurssille. Mutta sovittelussahan keskeistä varmasti on, tässä on nyt vaan ne, mitä multa tuli niin kuin ensimmäisellä näppituntumalla eteen ja mitä mä oon siis peilannut nimenomaan tuon meidän rikoksentorjuntaohjelman näkökulmasta. Eli siinä oli tämä yhdessä tekeminen ja yhteistyössä ja kansalaisten osallistuminen ja mä laitoin sitten, että mitä näistä olisi niin kuin sovitteluun liittyviä, niin vapaaehtoinen osapuolten osallistuminen, osapuolet itse asukkaina ja kansalaisinsa, omien asioidensa, niin kuin, että voivat tulla kuulluksi siis. Ja sitten sovittelijat on vapaaehtoisia, ne voivat osallistua tämän oman asiansa ratkaisuun. Siinä on tämä kohtaaminen ja ratkaisun etsiminen ja nuorille sitten tähän varhaiseen puuttumiseen liittyen tämän vastuun ottaminen tästä teosta. Mihin he ovat syyllistyneet. Mutta tulisiko täältä, olisiko joku rohkelikko, joka uskaltaisi vielä sanoa, että mitä sä saa ja unohdit siitä listasta? Onko kellään mielessä mitään? Käsiä pystyyn, täällä tulee mikrofonit sitten meidän tuomineidot tuovat. Siellä on ainakin yksi rohkee. Mistä löytyy? Täältä heti.
Nytkö toimii? Joo. Mä oon Klaus Rahikainen, hei. Hei. Se oikeastaan liittyy vähän tuohon sun edelliseen kalvoon, mä en silloin ehtinyt nostaa kättä, mutta se antaa olla tuo vaan. Okay. Siellä missä oli näistä, kun ajatellaan, että tämmöisen osana tätä sovittelua, niin tämmöisenä laajempana kuviona on hyvä alue- ja sosiaalipolitiikka, niin kuin tämmöinen yhteiskunnallinen Joo. suuntaus, joka sitten käytännössä näyttää olevan niin, että semmoinen hallinnollinen politiikka on tavallaan ajaa alas niitä, sitä, mihin me ollaan totuttu tähän pohjoismaiseen niin kuin tämmöiseen politiikkaan. Sitä ajetaan alas yhdellä kädellä ja sitten nähdään kyllä täältä päin. Sä näet sen niin kuin mekin nähdään, että se on osa sitä niin kuin tätä sovittelun ympäristöä. Eli siinä ympäriltä romutetaan jotakin, joka on osa sitä kuviota, jota sinäkin niin kuin, ja me kaikki varmaan tässä yhdessä pidetään tärkeänä. Niin sen ympäristön niin kuin, myös näkeminen, se vaikuttaa tähän. Ja me ei olla yksin. Meidän täytyisi niin kuin nähdä tosiaan se iso kuvio, ei vain toiveajattelun, että toi on hyvä juttu, että jos noin on, mutta jos sitä käytännössä ajetaan alas, niin me ollaan menossa johonkin muualle. Näin on. Toi oli hirveän hyvä kommentti ja se liittyy nimenomaan siihen, että mitä mä sanoin, että miten kansalaisia pitäisi tai miten me halutaan tämän meidän rikoksentorjuntaohjelman niin kuin näissä toimenpiteissä edistää sitä, että asukkaita ja kansalaisia kuultaisiin kunnallisella tasolla ja sitten myös siihen, että mitä mä sanoin justiinsa, että tätä viestiä meidän pitäisi jokaisen viedä niin kuin sinne omiin kuntiimme luottamushenkilöille, mutta myös tänne valtakunnan tasolle, koska me täällä salissa istujat nyt, vaikka me miten täällä yhdessä tätä asiaa toivotaan, niin jos meidän hallitus ei siihen niin kuin romuttaa tätä systeemiä, niin silloinhan me ollaan niin kuin just tosi ristiriitaisessa tilanteessa. Eiks niin? Eiks me tätä niin kuin, tää oli se sun just. Mutta me voidaan jatkaa kansalaisinasta. Mä ehkä tuun tuohon vähän myöhemmin tuossa vielä siinä, mitä mä toivon, että kansalaisia kuultaisi. Mut joo, tää on niin kuin se, onks vielä jollain jotain, jota haluaa täydentää? En mä väkisin pumppaa, mutta mennään eteenpäin. Mulla ei ole edes käsitystä paljon aikaa, kun mä ajattelin, että tuolla olisi ollut joku kello, mutta ei siellä ole, mutta Olli sitten sanoo. Oho, nyt tuohon tuli tuommoinen. No joo, mutta tässä on nyt nämä kulmakivet, mitkä liittyvät sekä tänne sovitteluun alakulmaan, että tähän meidän rikoksentorjuntaohjelmaan. Ja sen keskeiset niin kun nämä kulmakivet on siinä tämä yhteistyö viranomaisten ja järjestöjen kanssa, mitä me tässäkin parhaillaan koko aika tehdään. Ja nämä monet kansalliset ohjelmat on tämän sovittelun edistämisen taustalla. Ja sitten on tämä varhainen puuttuminen meidän ohjelmassa, ennaltaehkäiseminen ja sitten se, että saataisiin asukkaat ja vapaaehtoiset mukaan. Ja juuri te esimerkiksi vapaaehtoiset sovittelijat olette niin kuin meidän rikoksentorjuntaohjelman näkökulmasta aivan niin kuin tosi tärkeässä asemassa, koska te teette juuri sitä työtä vapaaehtoisina kansalaisina, jotka edistää sitä, että toiset asukkaat ja kansalaiset sais ne ongelmansa ratkaistua tai ne ohjattaisiin sopiviin palveluihin tai ne sais apua niin, että meidän ei tarvitsisi mennä siinä pyramiidissa sinne kalleimpiin pienimpiin kulmioihin niin kuin noiden yhteiskunnan varojenkin käytön näkökulmasta. Mutta nämä on niin kuin, näissä tämä sovittelu on koko aika mukana. Ja sitten tässä meidän ohjelmassa mä kirjoitin, siinä on paljon niin kuin tällaisia isoja tavoitteita tästä yhteistyöstä lähtien, mutta mä nostin nämä erikseen, nämä kaksi tavoitetta, jossa on, että edistetään niin kuin tätä miten tätä rikoksen ehkäisytyötä voitaisiin parhaiten tehdä, on se, että me halutaan kiinnittää huomiota siihen, että miten asukkaiden ja kansalaisjärjestöjen kuulemista voitaisiin niin kuin tehostaa ja parantaa, koska siinä todellakin on parannettavaa viedä. Ja sitten se, että miten tätä kansalaisten osallistumista ja vaikuttamiskeinoja niin kuin voitaisiin lisätä tähän rikosten ehkäisyyn liittyen. Ja meillä on sitten siinä tämmöinen yksi toimenpide, minkä mä nostin ihan tähän teille esille sen takia, että se liittyy juuri siihen, minkä takia me täällä tänään istutaan. Ja mä oikeastaan niin kuin toivoisin, että tämä
tämä päättyisi sitten semmoiseen, tämä mun osuus siihen, että me voidaan vielä vähän ideoida sitä, että miten tätä voitaisiin vielä enemmän tehdä, kun te olette juuri sitä, jotka tekee tätä työtä siellä ruohonjuuritasolla. Että me tehdään meidän ohjelman puitteissa koko ajan sitä, että lisätään tietoa dialogia edistävistä, restoratiivisista ja ongelmanratkaisuun tähtäävistä menetelmistä, joita voidaan hyödyntää kansalaisten elämässä ja niiden asuinalueilla. Ja tähän me haluttiin sitten väkisin jollakin niin kuin ihan yhdellä kokonaisella lauseella tuoda mukaan myös tämä rikos- ja riita-asioiden sovittelu, että tämä sisältää monet muutkin sovittelun lait, mutta tuossa viimeisen Tain-sanan jälkeen saatiin sitten vakuutettua meidän rikoksentorjuntaneuvosto, että sinne kannattaa ihan erikseen laittaa vielä tämä rikos- ja riita-asioiden sovittelu, koska tämä on jo lakisääteistä toimintaa, niin meidän niin kuin täytyy myös nostaa tätä asiaa jatkuvasti esille. Ja sitten siinä on tämä toinen ohjelman toimenpide, jossa kootaan yhteen sitten näitä, jotka liittyy myös sinne ihmisten arkiseen elämään ja sovittelijoiden arkiseen elämään ja riitojen ja rikosten osapuolten ja ihan tavallisten ihmisten elämään, että miten siellä asuinalueilla ja taloyhtiöissäkin voitaisiin tehdä niin kuin kehittää tämmöisiä hyviä käytäntöjä niin kuin yhteisöllisyyden ja yhdessä tekemisen lisäämiseksi ja turvallisuuden tunteen lisäämiseksi. Ja se, että sitten tähän liittyy tämä, että suunnitellaan ehdotuksia piloteiksi, niin on oikeastaan sitä, mitä mä ajattelen, että jokainen voisi laittaa nyt sitten aivotoimintansa raksuttamaan sovittelijana ja sovittelutoimiston edustajana, ja ehkä mahdollisesti järjestöjen tai THL:n kanssa, että syntyisikö täältä jotain sellaisia ajatuksenpoikasia ja ideoita, että niistä voitaisiin laittaa joku pilottiehdotus, kun rikoksentorjuntaneuvosto jakaa näitä määrärahoja kuitenkin tällaisen rikosten ehkäisyä ja rahoittaa tämmöisiä rikosten ehkäisyä liittyviä hankkeita. Et me ei anneta niitä avustuksia tietenkään niin kuin minkään jo olemassa olevan toiminnan niin kuin jatkamiseksi, mutta tällä tavalla kuitenkin, että aina uusia pilotteja ja uusia yrityksiä voidaan tehdä. Kun me kaikki kuitenkin tiedetään, että tätä tietoisuutta tästä pitäisi lisätä. Ja sitten mä oon oikeastaan jo tässä viimeisessä, että mitä me ollaan niin kuin käytännössä tehty tämän rikoksen torjuntaohjelman puitteissa. Ja mehän ollaan tosiaan kierretty ympäri Suomea sillä tavalla, että me ollaan toimeenpantu tätä ohjelmaa järjestämällä tällaisia roadshow-tyyppisiä raising awareness-tyyppisiä tapaamisia, missä me ollaan haluttu niin kuin lisätä tätä, niin kuin, että ihmiset tietäisivät ja ymmärtäisivät, mitä tämä rikosten ehkäisy on. Ja sitten niin me ollaan myös niissä ihan tietoisesti haluttu tuoda esille ja nostaa näiden alueellisten järjestäjien kanssa tätä sovittelun näkyvyyttä. Ja niin meillä on seuraava tämmöinen roadshow nyt sitten Pohjois-Suomen aluehallintoviraston alueella. Onko täällä ketään Pohjois-Suomesta? Kädet ylös, pohjois-suomalaiset. No niin. Hyvä. Tosi hienoa. Mä toivon, että te tulette sinne. Se ohjelma on luotu lukkoon. Voin sanoa, että yritimme ehdottaa sinnekin, että olisi tehty työpajoja, mutta kun me lähdetään niistä paikallisista tarpeista käsin, niin ei siellä haluttu työpajoja, vaan siellä haluttiin esitelmiä. Ja sitten me kuitenkin ajatteltiin, että hitsi. Me halutaan, että ainakin niillä paikallisilla toimijoilla on mahdollisuus tulla sinne esille ja tuoda. Ja saatiin, että sinne laitetaan, että jokainen seminaarin osallistuja voi tuoda sinne mukanaan tällaisen standin, missä voi esitellä toimintaansa, koska se on tärkeä paikka jakaa tietoa omasta toiminnasta ja verkostoitua. Eli toivon, että ilmoittaudutte seminaariin ja tuotte sinne paljon sovittelua koskevia esitteitä, vaikka olisitte eri puolilta Pohjois-Suomeen, niin tulkaa kaikki sinne ja tuokaa oma pöytä. Mistä ja milloin? 1.11. Tässä on tämä linkki, mutta
Se nyt on tossa, mutta Mari ehkä lähettää näitä sitten. Mari varmaan lähettää ja lupaskin lähettää sellaisen seminaarikutsun teille, niin saatte sitten tietää, niin sitten voitte siellä kertoa tästä toiminnassa Oulussa. Oulussa. 1.11. Paljon mulla on aikaa, kun mä en näe tästä kelloa. 3 minuuttia. 3 minuuttia. Hyvä. Se oli ihan loistavasti meni tämä ajoitus. Ja tässä nimittäin päästiinkin tähän loppuun, että mä kerron, että me ollaan tehty tähän rikoksentorjuntaohjelman toimeenpanoon liittyen tämmöinen kuntakysely, missä me haluttiin tietää. Siitä on nyt viimeisessä haastelehdessä. Siihenkin voi laittaa linkin, että miten niin kun, asukkaita kuullaan kunnissa. Se meni kaikille Suomen kunnille. Ja niin kun, että miten tätä kuulemista tehdään, että miten asukkaiden ääntä kuullaan ja millaisia keinoja ne näkee, että miten asukkaat voi osallistua itse oman turvallisuuden tunteensa lisäämiseen ja rikosten ehkäisemiseen tai rikoksen uhrin niin kun, näkökulmasta. Niin yhdessäkään vastauslomakkeessa ei ollut mainittu, että sovittelu olisi niin kun, keino siihen, että asukkaat vois osallistua niin kuin omien asioidensa ratkaisuun. Ja se oli meidän mielestä tosi surullista. Ja sen takia me nyt nähdäänkin sitä, että meidän täytyy mennä noihin kahteen alhaisempaan viimeiseen lauseeseen. Eli siihen, että miten me viranomaiset, RT, rikoksentorjuntaneuvosto, oikeusministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja paikalliset ja alueelliset sovittelutoimistot voitaisiin yhdessä viedä tätä asiaa eteenpäin, koska sovittelu on yksi ihan keskeinen rikoksen ehkäisyn muoto ja meidän näkökulmasta tosi tärkeä. Ja sitten mä jätän teille viimeiseksi mietittäväksi, että mitä sovittelija sitten asukkaana ja kuntalaisena voisi ihan itse tehdä ja voiko niin kuin miettiä, että kun mä asun siellä mun asuinalueella, niin mä voinko mä vielä enemmän viedä eteenpäin tätä sovittelun ilosanomaa, mä kutsun tätä, mutta se voi olla myös tietoisuuden lisäämistä, koska se kuulostaa jotenkin hienommalta tai viranomaisemmalta tai perustellummalta. Mutta sitähän se on, että meidän tarvitsisi tietää tämän mahdollisuuden olemastaolosta ja käyttää sitä enemmän. Kiitos. Kiitos. Entisenä kuntapäättäjänä täytyy todeta, että jos 327 kuntaan kunnanjohtajalle menee kysely, niin arvaatteko, moniko heistä tuntee sovittelun hyvin? Aika harva. Ja siinä mielessä ehkä nyt tämä tietoisuuden awareness raising on paikallaan jälleen. Kiitoksia. Kiitos.